Pepsi Max, maximum taste, no sugar. Voittoon. Turun palloseura tosissa 2015 lähtien, kun näitä karsintoja on taas pelattu, niin TPS on ollut näissä vahvasti mukana viimeksi 2020, 2019, 2018 ja 2016. Kun näin Koponenkin joutuu torjunta töihin. Benissan. Hyvä on ajatus ja toteutuskin menee perille. Olipa hieno syöttö Kevin Kosi Benissanilta. Sejiri. Hertsi. Takaisin vai päätyä kohden ja vasemman keskittyy jää matalaksi ja osuu suoraan Roope Pakkaseen. Ja kulma potku. Sejiri kaksi kättään pystyssä, tulee taas sinne etutolpalle, jossa on, oliko se nyt peräti viisi turkulaista käytännössä etualuetta peittämässä siitä huolimatta. Sejiri sinne pallon ampaisee. Nyt on hienot harhautukset! Ja saa hankittua Laadelle vapaa potkun Jirin korvaan. Näkee siellä nyt jo jonkinlaisen yllätyksen. Sieltä se Jiri lähtee kokeilemaan itse asiassa suoraan. Ja Koponen joutuu torjunta töihin. Sitäkö se Kevin Ekoasivi meni saaneen, kävi siellä äsken kuiskimassa. Suoraan takanurkkaa kohden. Koposelta hyvä nyrkkeily. Emsis. Kabashi. Pirtti okei. Täysille vaineen sinne boksiin. Joffri voittaa Bengan. Hakee oikea jalka vapaaksi, ei sitä saa. Kanji. Levitys Kosivi Benissanille. Virta ykkösellään. Mikä pallo? Ertsi ampuu! Ja Ertsi ampuu FC Lahden 1-0 johtoon. Olipa upea sommitelma FC Lahdelta. Ihan tällaista hyökkäyspelaamista ja ratkaisuja ei ole tämän kauden aikana nähty. Tuli Emeli Virralta huikea peli. Ja Hertsi, joka ihan liikaa niitä maaleja ole uransa aikana tehnyt, osuu kyllä nyt valtavaa paikkaan. Tässä vielä uudelle. Virta nostaa katseen. Kappe Hämäläinenkö ne siellä nosti? Juuri sen verran ylös, että Hertsi jäi täysin vapaaksi. Ykkösellä haltuun. Ja aika näpsäkästi se menee. Kinnunen. Levitys oikealle. Sieltä pelataan Musacille. Carson. Pukkaa vain nyt pystyyn. Tämä on Pennin kankaan heiniä. Nostaa kyllä semmoisen sääpallon. Kaikilleksi pysyy vielä kentällä. Pysyykö tämä? Kovaa väätöä. Jakonen nyt se voittaa siellä. Pieneksi hetkeksi, kunnes Hertsi maalin tekijä kunnostautuu myös puolustuspelaamisessa. Ja sitten Emeli Virta rikkoo Annania keskialueella kaksin kamppailutilanteessa. Ja Kinnunen tosissaan on tullut pois. Kappe Hämäläinen ihmettelee muurin etäisyyttä. Se tulee Regeroa kohden. Espanjalainen se nyrkkeilee pois. Tuli Joffrilta heikko purko. Annan chippa. Ja Regero tulee vastaan. Sitten varmaan lähtee pidempi pallo kuin lyhkäiset
eivät ole toimineet. Musaci. Kinnusen keskitys penikankaan päähän. Zegiri. Annan on siinä niskassa. Lakkamäki. Nyt on kovaa taistelua ja näyttäisi, että Lakkamäen polvi osuisi myös Zegiriä päähän. Mutta siitä ei vaparia kuulu. Tästä sen sijaan tulee. Kun Hertsi jää siellä pötköttelemään, selviääkö annan tästä nyt ilman korttia sitten. Ja annan pyydetään nyt paikalle. Donnell on lähtenyt jo karkuun tuonne keskikentän puolelle. Peiman ja Simani ottaa hänet nyt sitten puhutteluun. Tässä tämä kyllä Lakkamäeni jalkaisin ja Zegiri päähän osuu tässä puolestaan. Tämä, ai, siellä muuten jalkapohjanappulat osuvat säären kautta polven tuntumille. Se oli sen tuosta tilanteesta. Tästä sen näkee hyvin. Palloja, jossa sillä on aika selkeä pituus ylivoima. Joten Turun palosarjakin paikat aika pitkälti laidolta ovat tulleet. Nyt Jakoselta hieno jatko keskelle. Ämäläinen irrottaa Musacin, joka haastaa. Hyvät harhautukset, mutta laukaus karkaa. Pääty katsomaan puolelle. Joukkueella ei tänään kyllä ole ollut hirveä ryysis siinä Regeron edessä. Sieltä huolimatta espanjalainen tulee nyrkkeinen esille. Sitten haetaan Holmaa, Musaci ampuu torkeuksi. Taas Regero tulee kauas vastastaan. Hämäläinen näkee Carsonin, joka puskee Pirttioki eteensä ja sieltä tulee taas. Sieltä tulee Tepsin tasoitus pikku flipperin jälkeen. Musacin laukaus, joka epäonnistuu pahasti, olikin onni Tepsille. Hämäläiseltä loistava keskitys ja sitä Holman kautta pomppii juuri sopivasti Pakkaselle, joka ampuu etukulmasta sisään. Ja näin kupittaalla ollaankin. On syttynyt oikein toden teolla kannustamaan omiaan. Hämäläinen ja tuommoinen stopperipallo alakierteinen annan. Pirttijoki taas se elää siellä Lahden boksissa. Carson ampuu, Regero torjuu ja kulmalipulle mennään. Vähän pehmeäksi jäi Carsonin kotiin. 2015. Ja aikaisemmin myös toisen turkulaisessa Interissäkin pelannut. Sitten ne pelataan Jakoselle boksiin. Jakonen kurkkaa vielä keskelle. Lähtee pelaamaan kantapallon Lakkamäelle. Löytää vielä Carsonin. Sieltä tulee nyt taustalta Emsis. Ei riko tilanteessa. Jakonen harhauttelee. Emsis on Heriläisen siinä niskassa. Jakonen nyt kaipaa apuja. Ei näköjään kaipaakaan. Kun Pinnikangas on ajaa itsensä ulos. Mutta lopulta hyvin tilanteen kuitenkin. Puolustaa kun Jakonen myös ottaa sieltä. Hämäläinen nostaa sinne boksiin ja sieltä tulee Saksaria! Vielä tilanne ylää ja Konen ei riparista osu! Oliko se Musacin sakset, jotka lähes tolkoon yllättää Regeron? Se olisi ollut yksi tämän kauden upeimpia kaappeja. Mikä pelastus tuohon paikkaan, mikä yritys! Kasper Hämäläinen tulee vaihtoon. Edelleenkin siellä vielä antaa taputuksia kannattajille. Tässä tämä Musacin potku. Huikea yritys. Mihin paikkaan ja miten lähellä. Ei ne ihan puhtaat sakset ole. Antaa uudestaan. Tässä vielä kerran. Mikä pelastus, se oli vielä putoamassa niin sopivasti alanurkkaan.
ja sieltä venyttää Renko. Kun 94 minuuttiakin täyttyy aivan näillä näppäimillä. Simanilla on jo pilli suussa, joten kun Poponen tämän antaa, niin tämä peli päättyy. Ja se päättyy lukemiin 1-1. Ei se kauneita mahdollista jalkapalloa ollut, mutta taistelumäärästä, se ja asenteesta, tämä ei kummaltakaan jäänyt kiinni.